ต้องเชียร์ให้ฟังเฮ้ยI'm going to be back up.
No, it's
and pepper. Yes. Okay. Okay. 6 pieces of spring roll and 5 portions. Okay. Pad Thai with chicken. Pad Thai.
ัดไก่ตักเสือกไก่ผัดไก่ไปI'm going to go to the next one.
Joo, ja heilläkin on valmis. Okay. Joo, kaikilla on valmis. Hei, tarvitsi sitten muuten...
360 jos asteen lounari. Tunnissa. Sellainen tunti, joka ei pysty vaan hengittää.
Like.